Oli aika kringe. Joo, oh. Vittua Sami. Koulukiustamista. Kingdom Heartsin Haadeksen sanoin. Feel the heat. Niin siis Hades, originaali from Kingdom Hearts. Niin nyt on. Mennäpä Kingdom Heartsin Hades. Dante from the Devil May Cry series. Jep. Sivuille. Oi vittu. Toisaalta hyvä. Mä oon treenattu sitä tulta niin paljon, että jos me selvitään tässä alussa siitä jäästä, niin ei jäästä kuvinne. Jäsus teki muuten hitaasti ton tokan kästi. Tää ton sivuille tulee, vaan mä en tiedä, tuliks tossa joku pieni logisti. Mä oon ollut Sami, että saa nyt optimoittaa. No ku, en mä saanut aggroita tarpeeksi nopeasti. Lol. Aivan. Stack, stack, stack! Ja taakse, yhteen äkkiä. Tää areena on kyllä ihan keskellä. Se on helppoa vaan niinku juosta vahingossa ohi. Tai yli. Tankkibusteri tulee seuraavana. Overtu kunnolla tämmöstä. Swappi. Periaatteessa tarvii olla. Kyllä se vaan on tossa. Kyllä siinä valmis. Tulee se yksi tsunami vielä. Kaikki stäkkää. Kohta tulee healerin mekanik. Healerit. Ja vielä stäkkii. Sitten tulee tankeille pallot. Earthface. Jepsit jää taakse. Näin vittu. Ja sivuilla. Jotain tuota mä en muista ikinä. Joo. Toi on sillä lailla kyllä. Boosteri. Tää stäkkää tälle main tankin luo. Joo. Haa, hyvä. Mä en ollut siellä, mutta stäkkää misakka. Hyvä duun. Stackit. Omat parit. Depsit jää reunalle. Muut pois, muut pois. Ei hyvä. Ja sit dodgea. Joku sanoo hyvä, joku sanoo ei. No, Regures kätti ei prokannu, niin pikku tepsi laskee nyt tonne. Tonne. Te omat paikat seuraavaksi. Mitä? Seuraavaksi tulee se orbi. Sinne tulee orbi. Omat paikat seuraavaksi. Muistakaa aika overlapätkö, että ei ole liian... Depsit max rangella siis. Hyvä. Ja sit purslatkaa. Alas saakeli. I can't do anything else. Muistakaa shieldaa sitten äkkiä. Hyvä. Hyvä. Hyvä duuni jätkä. You dare. Jito des. Mitäs sitten? Tuli feissi. Tuli feissi.
Muistakaa ekana tankit ja healerit reunoilla sitten. Ensin pitää väistää tää. Joo. Tän jälkeen varmaan voi ehtiä LP. Nytkin ehtii kyllä. Sitten tulee se Blaze vaan. Seuraavaksi suoraan sitten. 420. Mä sen keskellä. Jos sä pystyt, niin liikuta sitä nyt jo vähän sinne. Ja muut reunoilla. Tepsit keskellä. Muut reunoilla. Tepsit keskellä. Kommi. Sivuilla. Sivuilla. Ja taakse. Tepsit reunoille. Tankki boosteri. Otetaan halloon. Joo. Place. Tankit reunoille ja healerit. Varokaa, tuotte nyt vähän sit siellä silleen, että varokaa healerit. Sitten tulee stäkki. Stäkkiä. Ja depsit jää reunoille. Jää ihan keskelle sit. Kaikki keskellä. Ja dotke dotke. Joo, varmasti näiden kanssa. Aina, aina on varmaan oppi. Olin just sanomassa Ashelle, että tuu vastakkain mun kautta. Tuo on safe spot. Seuraava on kyklone. Yes. Mä liikutan vähän. Joo. Eikö tässä tullu enää uudestaan tätä vitun paskaa keskelle? Ei. Ei. Eli nyt tää on niinku depsi-checkia. No, ei nyt liittää. Vasemmalle puolelle tulee toi. Ja nyt muistakaa kattoa oikeisiin suuntiin. Joo, rämpäkkää sitä right-clickia vaan. Kattokaa oikeaan suuntaan. Ja muistakaa liikku taakse, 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 taakse. Hyvä, hyvä. Guto, guto. Ja tankkibusteri tulee ensimmäisenä. Äkki ressii sillä. Joo, kun ei pysty vielä. Mä en nosta. Joo. Aivan täysin omas. Kattokaa. Teille tulee ne suuntautut kohta. Sitten tulee hiilomekaniikka. Knokki tulee ihan kohta. Knokki tulee. Kattokaa oikeesti, oikeeseen suuntaan. Sitten tulee tankkimekaniikka. Tankit ottaa pallot. Ai vittu. Hyvä. Ai mitä vittu. Älä liiku sen kohta. Älkää liikuko. Ja repsiä, repsiä, repsiä. Nyt tulee sitten se viimeinen keskellä oleva juttu. Joo, tulee ne kaikki mekaniikat tuosta. Joo, kaikki devu. Muistakaa Firellä sitten spreadata ja vedellä stäkki. Ensi Fire. Voitte vähän aikaa olla tässä, että saa hiiliä. Elikkä Firellä spreadaantukaa kaikki. Spreadaa. Spreadaa, spreadaa. Ja mennään ton bossin alle stäkkiin. Alle stäkkiin. Stäkkiin, stäkkiin, stäkkiin. Stäkki vieläkin. Stäkki, stäkki. Jääkää, stäkki. Nyt ei oo oikeastaan muuta kuin hiiliä enää. Ja depsiä tietysti. Tässä kans hiiliä vaan. Vitusti hiiliä. Tässä pysykää stäkistä, on pakko saa nopeesti tulla HP:lle tää. Joo. Etäkää LP. LP, LP.
Joo, ihan. Ei mitään vittu. Yes. No niin, ei se ton enempää vaati. Meku oli johonkin, mutta meinaa varmaan vaan mihin. Mä kuulin siihen, että mä yritin täällä painaa... Täällä diippiä meille kaikille. Mä varmaan vittu varmaan siihen syklonen siihen debuffin brokkiin. Sä olit varmaan viimeinen, kuka sai hiilin, niin... Mä oon aina viimeinen brokkiin. Hiileessä. Sori, masinistena mulla on aina viimeinen pro hiileessä jostain syystä tämän pelin takia. Joo. Se on kato, joo, sä oot listaa alin. Ai vittu, mä avasin.